Pitäisi lähteä tamperelaisella matkalla Poriin. Siinä vedetään Uljas hissi, tai se tehdään mikään uusi. Niin, mä kattelin teidän videoa siellä. Niin, joo. Se on ikuisesti. Kyllä tarpeen on, kun tuo rantahan on suunnitelmassa mitä vaan toimintoa. Joo, Niin on. Oikein huvikeskus sinne, mutta katsotaan nyt tuleeko tänä kesänä jotakin. No niin kuin se oli tee, niin toki Karjola 1. Ai, Miten sitä haluaisi? Niin ne kysyi, että kumpi meistä haluaa sen teen ja me oltiin siinä, että no ei kiitos, ei kumpikaan ja me lähdettiin kaupungille. Sitten mä sitten joudun jotain kattelemaan, kun siis semmonen, että eihän se muuta, mutta periaatteessa ei osta sitä toista, koska ei me oltais mitään teetä halunnut ostaa kuitenkaan. Niin siinä on vähän semmonen pakkomyynnin maku, että annamme yhden ilmaiseksi, että voitte ostaa toisen. vähän naurettavaa tommoinen. Niin. Se on enemmän menee miinuksen puolella kuin plussan puolella. Niin, että se on se mitä muistaa siitä hotellista sitten, että oli liuho. Eikä nyt ole tällaista mitään vuosikertasamppania, vaan ihan vaan tosiaan niin mobiilinen teet. Niin se just, että jos olisi ollut joku arvokas juoma tai joku tämmönen edes. Mutta sitten sekin, että 2 hengen hintahan me ollaan maksettu sitä huoneesta niin alun perin, että toiselle asukkaalle täällä. Pori 105 saavus sinne siis. liittymään. Niin. Tästä kun menee pois. Niin, tää on jotenkin epälooginen mun mielestä tää. Mä en muistanut kukaan nyt täällä tietenkään on Se on niin moneen yli 10 vuoteen ajanutkaan, niin tässä oli helppo mennä jokaisen mennä suoraan tuolta alta. Muistat vanha Porikia meni sillä lailla. Vanha Porikia lähti sillä lailla, kun kääntyi tossa tavallaan. Mutta jotenkin lähdetään ainakin suoraan vai. Nyt tää on jotenkin tää liittymä semmonen, että tässä ei, joo, jotain kiertää näin, että se jotenkin semmonen tunne, että ei ole väärää suuntaan. Poriin menemistä on mitenkään kannustettu. Se on kun tehtiin toi Vaasan tie, joka on niinku päätie Vaasaan menevä tie. Niin. Joo. Siihen tuli sitten tää liikenneyhteyden.
oikein, ne on niin suorapuheisia. Niin. Kyllä turkulaisetkin on suorapuheisia, mutta porilaiset on vielä Niin on. enemmän. No vähän just tätä, vieläks säkin elät? Niin. Se on jo liikaa. Nyt ei ole Neroa mukana. Aikoinaan opiskeluaikana niin tällaisella Suomen historian reissulla Göteborgiin mentiin laivalla sitten bussilla sinne ja takaisin. Ja se oli kaiken kaikkiaan vähän epäonninen reissu, kun kaikki aikataulut meni pieleen. Ja sieltä piti tehdä sitten joku tämmöinen video, jota olisi voinut esitellä sitten kaikissa tällaisissa laitoksen virallisissa tilaisuuksissa, mutta sitä ei nyt voinut esittää yhtään missään. Sitten niin siinä matkalla sitten niin joku siellä että innoissaan selitti, että niin, että tiedättekö te, että joku Porin ja Rauman välillä on Suomen jyrkin murreraja, että raumalainen siihen, että niin, ja ainoa niistä, joka on miinoitettu. Olet tamperelaiset matkalla Poriin. Mutta sitten siihen samaan sarjaan kuuluu tää, että mikä on ainoa milloin niin moottoriteillä on sallittu U-käännös. Mikä on ainoa liikennemerkki, mikä sallii moottoriteillä U-käännöksen. Kyltti Poriin. Turku 10. Tuli siitä oikotiestä mieleen, että mitähän sille kuskille tapahtui, joka ajoi sinne raiteille sen jäteauton. Niin se, mistä oli mitä vitsiä väännettiin nyt se, kun ajattelin, että onko se saanut jonkun sairaskohtauksen, kun se ei ole kullonna mitään. Ratapihalla niin, kun sai jo suoraan sinne ylite. Ei oo. Niin. Kun mietin sitä, että jos se sai sairaskohtauksen, kun se oli jotenkin niin kummallinen se, että ei se niinku tavallaan ajovirheestäkään oikein tollain voi. Se meni niin pitkälle, että sillä niinku jarruttamalla olisi niinku pysäyttänyt sen paljon aikaisemmin. Niin on. Se ei ole ilmeisesti, se on pysähtynyt ihan itsekseen. Niin, sepä just, että kun se oli useitten raiteen. Niin, niinpä. Ja ajattelin, että onko se saanut joku sydänkohtauksen tai jonkun siinä ja muuta, mutta se, että onko se selvinnyt siitä, mutta tuntuu vaan jotenkin pahalta, kun mä join itsekin sen silloin somessa sen vitsin, mikä oli tehty siitä, kun siellä oli tää kuva, missä se auto siellä kiskoillaan, sitten siellä on kirjoitettu alle, että se on oikotie. Se oli sellainen nauroista jaoisen, mutta tuli vaan siitä vähän paha mieli, kun ajattelin, että jos on oikeasti saanut joku sairaskohtauksen, niin ei ole kauhean hauska vitsailla, mutta tässä oli tässä Murhasaaren sillalla oli silloin se yksi, mä olin kuvaamassa sitä, joka ajoi sen kemikaalirekan kanssa yhteen henkilöautoja. Tässähän on paljon ollut kolareita Niin on. tässä just tässä Murhasaaren sillalla. Niin on joo, se on jotenkin se on ollut niinku tässä mäessä se on liukas toi silta tietyillä keleillä, niinku se alijähtynyttä vettä.
Nytkin siellä puhelimessa ennen kysyi multa siellä lehtikuva, että onko sä ihan varma, että sä voit olla siellä? Mä ajattelin, no en ole ihan varma, että tästä muita viety sairaalaan tarkistettavaksi siinä, että joku myrkkylastissa oleva rekka siellä vuotaa. Joo, se oli vähän hauska. Sitten mä tulin tuolta alakautta, työltä Siuron kautta, kun tää oli pitkälle monta kilometriä toi tie poikki. Silloin, että oli katkaissut sieltä ja sitten mä keksin, että millä mä pääsin, niin mä sitä ei Siuron kautta kun ajaa tuolta, niin pääsee tonne sillan ja tuolta sitten sieltä sillan alta. Jätin auton sinne ja kiipesin se sillan piikkaa ylös, eli kysyin tuonne pelastus, mistä sä tänne pääsit paikallistuntemuksella. Mutta ei siellä lopulta edes voinut kuvata, se oli kauheata jälkeä silloin siinä. Mutta tossa oli tosiaan, mä muistan sitä ennenkin, on tosi paljon niitä, tai on semmonen, mikä pitää tietylle, kun se tulee, jos tää mäki on jäässä ja lähtee laskee siinä, niin se on se siltatapa, niin on ihan peltiä semmoista jäistä. Siinä on vielä sillä, että henkilöautot jarruttelee, kun ne aristelee ja sitten rekat yrittää saada vauhtia tuohon ylämäkeen. Niin on. Se on semmoinen niin ristiriitainen tilanne siinä. Niin on. Joo, ja hioo sen oikein kiiltäväksi. Vähän on synkän näköisiä pilviä, mutta ei nyt pitäisi nyt sit samaa kuitenkaan. Tänään justiin sitten viikon huonoin keli, kun ajattelin, jos tullut näkemään, mutta jos ei sada, niin riittää. Mutta sekin on ihan semmonen sisäpaikka, ei siellä olla ulkona ollenkaan. Niin, mä meinasinkin kysyä, että onko se ihan kuitenkin sisätiloissa, ettei sitä sillä ole väliä. Mutta onhan se nyt niinku noiden juhlioiden kannalta aina kiva, että ne pääsee ulkona viettää niin varmaan kavereiden kanssa kuitenkin lähtee jonnekin ulos Niinaiselle. Poliisi on aina jokainen iloinen, jos sataa jotain. On vähän Jalkasaaressa taas Tampereella väkeä siellä valmistujaisjuhlissa. Sinne voisi mennä kerään aamulla ylioppilaslakkeiden rannasta. Ettei oikein valmistajia. Löytöpalkkioita vastaan. Tyhjiä tölkkejä. Mitäs joku oli muuten, oliko se Tampereen ryhmässä, niin myi vai lahjoittiin, mä muistan, niin ylioppilaslakkiinsa jollekin tarvitsemalle sen, että ei ole edes kertaakaan oksennettu. Onhan sekin. Sekin sauva. Tässä saa 80 tai Saatainen varmaan. Sastamalla. Vois mennä tänään ja Olli ja moikkaa. Kyllä. Oli vielä. Joo. tie tonne oikealle, niin siinä on semmonen piilon tila ja sitten sen tilan jälkeen on siellä, tässä on tää Oulujärvi, tää järvi, niin sen rannassa on mökki. Ai sielläkö se on se mökki, missä te olitte silloin? Niin, me ollaan oltu siellä muutamia kertoja. Mä kävin siellä kerran. Joo. Mä lainasin sun uikkareita, kun sä pakotit mut uimaan sinne metsälämpäitä, kun mä sanoin, että mä en ui Suomessa, kun on kylmää vettä, ja sä sanoit, että ei kun siinä on lämmin vesi, että mene sinne, ja mä otan, no ei mulla uikkareita. Sitten sä lainasit mulle uikkareita, ja se oli, mä muistan sen, se oli ihana lämmin vesi. Isä ja äitikin siellä kerran oli ja nekin olivat uimassa sitten, mutta me Joo. mentiin siihen, siinä vieressä oli semmonen yleinen ranta kans, niin me mentiin niinku siihen sitten, kun siinä oli parempi niinku pampata sinne veteen ja äiti ja isäkin kävi siinä uimassa. Niin, kun siinä oli se laituri siinä mökin, mistä mentiin. Joo. Mä en oikein muista mikä se mökki oli, mutta mä muistan sen järven, sen rannan, se laituri, se oli nätti semmonen. Noujärven. Ja sitten se tippui ne helikopterit täällä. Viikajärven kentällä. Tuli mieleen, kun puhuttiin silloin siitä, että Kakkostien varressa. Niin mehän ollaan sitten jossain siellä. No mennäänkö me siitä ohitte? No eikö se ne tippu siellä Rauman tiepuolella? Mehän
tossa menee joku puro tai joki. Joo. Tossa välissä. Kato kuinka tää näyttää ihan Tekojärveltä. Niin, näyttää. Mut siis se on itse asiassa toi Kokemäenjoen niinku, ei se on järvi. Joo. Eikö se ole Kokemäenjoen joku tommonen uoma? Tommonen padottu siihen. Se on Tekojärvi, ne on tehnyt padon siihen jokeen. Mitä noi tekee muuten monet, jotka tekevät puhevideoita, ne taputtaa. Koska se tekee siinä audioon semmosen piikin, että niille näkee leikot editoidessa etsiä ne kohdat sieltä, kun se kuvapromouksen taputuksen, niin sieltä tulee semmonen piikki siinä äänilaitaan. Ja silloin ei tarvitse kuunnella sitä koko naulalla, vaan se voi löytää sieltä ja tietää aina, että tossa kohtaa on jotain, mikä pitää leikata pois. Se on ihan hyvä konsti. Kattilaan kannettu. Siis näin vihreitä, jotain hauska, kun justiin kun mä laitoin sitä vanhaa Malta-videoa nyt, niin mä katsoin siinä sitä, minkä mä otin, kun tultiin Kämmenniemestä, niin siihen pääsiäisvideoon, niin mä sanoin siinä pääsiäisvideon lopussa, että tää piha on niin nätti kesällä, että semmonen kuukauden verran menee, niin sitten tää on ihan vihreitä ja kaunista. Ja nyt sitten sä laitoit mulle ne omenapuukuvat näkyy, niin hän toi, että no niin, että nyt se on sitten. Ja samaten täällä niin liian päällä, että se tulee niinku ihan hujauksessa kesä. Mä ajattelin, että kun on kesäkuu. Ja musta tuntuu, että se oli yli toissapäivänä, kun mä kauhistuin, että ei voi olla jo toukokuu alkamassa ja nyt alkaa kesäkuu. Nyt on vähän hiukan myöhäistä kesä, vaikka lumet suli aikaisemmin, mutta on ollut semmoinen viileitä, niin noi kielot ei tullut kukkaan vielä, vaikka ne normaalisti jo pari viikkoa ennen päättäjäispäivää on kukassa. Niin. Silloin kun Ritakin pääsi ylioppilaaksi, niin mä kävin poimimassa kieloja niin Aljakoihin silloin päättäjäispäiväksi. Aika jännä, kun Että nyt niitä on niinku vähän on niinku, tai siis ne on niinku nukulaa sillain, mutta ei ne oo sillain hyviä auennettavia. Mutta se oli erikoinen, kun tuntui silloin joskus keväällä ensin, että tulee kevät etuajassa. Ja oli ihan sellainen, että hienoa. Ja mäkin ajattelin, kun viime vuonnahan mä olin käymässä Suomessa silloin tähän aikaan, tai kävin toukokuun vaihteessa ja sitten mä kävin silloin kesäkuussa. Niin kun mä menin silloin aina just edestakaisin, että olin se kuukauden ja pelkästään kuukauden täällä, niin mä muistan, että toukokuussa silloin oli hellettä. Me käytiin terassilla tuossa Ratinan suonnon siinä. Oli semmonen lauttaravintola siinä. Niin käytiin siinä ja mä ajattelin... Suvilaiva ainakin siinä. Ei, se oli siellä Ratinan puolella. Mä en muista mikä se nimi nyt on, mutta siellä on semmonen kuitenkin. Niin joo, se suvilaiva on kiva kanssa. Mut se on aina niin täynnä, ettei sinne vitti. Mut joo, niin me käytiin silloin siellä toisella puolella ja se oli ihan semmonen kuuma. Muista oli hellevaatteet päälläkin. Ja sitten me päätettiin, että mennään Hooveriin syömään, joka muistaa, kun me kysyttiinkin sitä tarjolla, että saadaanko me tulla tälleen, kun sulla oli sortsit ja jotain, niin mä otin, että saadaanko me tulla, että normaalisti me sortseissa illallisesti, ne oli totta kai, että ei Suomessa ole niin tarkkaa, mutta kuitenkin, niin oli tosiaan niin kuuma, että sitten vielä illalla jälkeen, että mennään siihen syömään, niin mä odotin, että tänä vuonna olisi samanlainen, niin kun on täällä, niin
palataan Suomeen, niin säästä ei valiteta. Että täällä on kylmä ja sille ei mitään voi. Että turha sitä on niinku... Että sää on mikä on, niin ei musta se ole sillä haitannut. Mutta kyllä nyt niin huomaa, että kun kesä tulee, että olisi kiva, jos välillä olisi kunnolla lämmin. Mutta ei mun mielestä muuten ole tuntunut sillä lailla, että... Parvekkeella on auki, niin Nero on ihan innoissaan. Se viettää kaikki päivät sieltä. Joo, se kattelee siitä lasin takaa, paitsi että nyt se on hyvä 2 kertaa siihen kaiteelle kattelee, mikä on. Pitäisikö siihen kaiteelle laittaa joku pieni levennys silleen, että se olisi mukavampi olla? Niin, tässä täytyisi laittaa verkko siihen kuitenkin, että se ei pääse sitten karkaan siitä. Joo, mä kävin sen kanssa silloin tuossa 1 päivä ulkona ja kun se höysi siitä, että voi syödä nurmikkoon, niin kauhea ruohonhimo. Sitten se viikko 3 päivää putkeen, että pitää päästä syömään heiniä. Sitten me käytiin syömässä heiniä, mutta sen jälkeen mä oon sanonut silleen taukoon, että nyt ei mennä, että sit pistetään takki päälle, eli ne valjaa tuon takki. Ja se tulee, joo, mennään ulos, mutta sitten mä näytän sille, että joo, mennään heti ulos, kun laitetaan takki päälle, niin se kiepsahtaa, että ei mene ovelle ollenkaan. Ja mä oon sanonut, että meillä on 2 juttua, että me voidaan mennä kävelyllä, mutta se tarkoittaa, että takki pistetään päälle tai muuten ollaan sisällä. Niin toistaiseksi on valinnut se, että ei sit mennäkään ulos, että ei laiteta takkia päälle. Mutta se tykkää kyllä se parveke. Se on kyllä tosi kiva siinä. Ensimmäisenä aamulla niin se ryntää sinne ja toi kanssa avata. Joo, se kattelee sitten ikkunan takaa, mutta se pyytää kyllä, että avataan. Joo, yrittää avata sitä itsekin katsoa. Se on jo. Joo, se oikein rukina vaan kuuluu. Kato kurki tossa. Meillä on 1 kurki. Se on niin harmaa, että et huomaa. En mä näe, Se joo. oli pää tonne maahan päin. Se söi sitä. Ai joo. Yksinäinen kurki. Ei vuorottelee, kun toinen autoa ja toinen käy syömässä. Niin. Joo. Tai kyllä pitäis Kurjella nyt olla jo poikasin kyllä, että ruokkii tietysti vuorotellen. Niin. Jos se hakee tosta jotain, hakee vaan tosta ruokaa, kun tossa on noita hakkuita ja kaikkea siellä varmaan kaiken maailman siemeniä. Eikö se syö siemeniä noista? No mutta vai se nyt varmaan... Syksyllä syö kyllä sitten viljaa, mutta pääasiassa sammakoita ja etanoita ja kastematoja ja kaikkea. Mutta kaikpa noissa kun tuossa on noita kaadettu, niin noissa lahopuissa, tai tuossa mitä on jätetty noita, niin niissä kaikenlaisia jäätyköitä on. Niin, ja sisiliskot käy ja Niin. Kellossa on kaikenlaisia. Niin on. hiirekin käy, jos vaan saa napattua. Ja ne on kyllä taitavia pyydystäjä, kun se on niin nopea se nokkasu sillä. Niin. Tuossa on ollut jollain hieno talo. Se on ollut maatalo näköjään tai muuta. Onko se autioitunut, kun se oli noin rapistuneet? Mikä merkki tuo tiedollinen, eikö se? Painorajoitus. Jaa. Kauhean isokeltainen plakaatti oli siellä, kun nähty lukea. Koivuja. Täällä on näitä uusia kameroita, niin nämä on nyt semmosia sitten, että ne on koko ajan käytössä, että niissä ei olekaan sillain niinku, Niin aivan, joo. niihin ei mitään kameroita vaihdeta niinku niissä vanhoissa. Aivan. Niin on, kun ne siirteli niitä aina. Niin tiukasti, että siellä oli jotenkin lapset on niin erilaisia. Mä mietin monta kertaa sitä, ja vaikka niin kuin Nerokin kanssa, kun käveli kadulla, Belgradin keskustassa, niin semmoisia teinipoikia, kun ne pysähtyi silittää Neroa ja lässyttää sille sellainen, oi kun ihana kissa ja tämmösiä, niin sitten ajattelin jotenkin, että Suomessa kun pitää olla sellainen normikin semmoinen niin kova ja semmoinen, että meillä ei saa, niin, että semmoinen lämpö puuttuu monella tapaa ja semmoinen, että minkälainen pitää olla, niin että meillä on aika kylmä kulttuuri, niin semmoisessakin mä mietin, että voi olla, että nykyään nuoret on täälläkin erilaisia, tai onkin monelta osin, mutta sillainen, mutta jos ajattelee ennen, niin ei se ole semmoista tyypillistä, että
bussin. Sillä ei Väinö Pauli. Ei tuu enää Väinö Pauli. Niin. Mikähän näitä ajaa mukaan näitä linjoja, mitä täällä on. Hei, nyt kun lähestytään Poria, niin siellä on joko mennä sille päätielle, mitä yleensä aina mennään siitä lentoasema oikein, tai sitten pikkusen aikaisemmin kääntyä oikealle. Siitä aikaisemmin, niin me päästään suoraan siihen keskustaan. Niin, sitä mä just ajattelin, että Jostomarkku. selviää vähemmän Ollaan meillä kääntyä. just vähän 15 minuuttia enää Poriin. Tämä se peltosuora. Mitä me ollaan säännöllisesti katsottu, niin oikeastaan Koskinen. Niin piti just sanoa, että kun äiti katsoo tätä karttaa nyt. Aloitetaan reittiä osoitteeseen Isolinnan katu 11. Kun matkaa on kulunut noin 7,5 kilometriä, käänny oikealle suuntaan Pori. Me mennään ensi viikonloppuna Imatralle ja Lappeenrantaan. Okei. Me kutsuttiin sellaisiin matkablokkaajien kokoontumisajoihin. Me saatiin kutsu jo viime kesänä, mutta se olisi ollut mun syntymäpäivä viikonloppuna, niin ei sit menty. Ja sit mä muuten kävin, kuitenkin olin niin vähän Suomessa, niin ei silloin sitten lähdetty sinne. Mutta nyt oli sitten tollanen niin Ismon vanha opiskelukaveri Turusta tulee. Onko se opiskelukaveri mikä on täällä? Eiku... No, vanha kaveri kuitenkin niin tulee Neroa hoitaa, kun sillä taas oli hauskasti sillä, että se oli ajatellut, että se tekee Suomen kierrosta ja saatiin sopivasti, että se tulee sitten tekee pari päivän Tampereen kierroksen siinä, että se on meillä sitten hoitamassa Neroa ja pääsee siinä käymään ja sitten se jatkaa sitten Jyväskylään. Se on 90 verran. Meni sitten sopivasti niin, että Se on sopivasti tosiaan. joo, Joo. päästään. Mä kuulin tuolla somessa, että löytyisikö ketään hoitajaa sen ilmoittanut, että tulee jo sekkaan. Joo, se meni justiin niin hyvin, että kun silläkin kanssa, että se oli haaveillut, se oli napakymppi. Meille me mietittiin silloin alunperin, että jos ei nimeä meistä yksi mutta sitten kuvaamaan ja noin sinne, että saa tehtyä noita blogijuttuja, mutta nyt oli hyvä, kun päästään sitten 2, niin saadaan niin oikeasti siitä semmoinen matka, johon on kiva mennä, että saadaan niin oikeasti semmoinen pieni Suomiloma siihen, niin että nyt mennään tänä viikonloppuna Porissa ja niin tässä aletaan ihan murhiiksi. Kyllä, lähtee niin. Ei. No kun vaan odottaa, kun mä käyn edes Tampereen keskustassa välttämättä, kun hyvä jos kerran kuussa, niin oikeesti. Ei oo vielä keksissä. Taidenäyttelyihin voisi mennä kuitenkin. Me käytiin viikko takaperin perjantaina katsomassa Särestöniemen näyttelyä Dirikseen. Missä? Diriksenillä siellä Helsingissä. Niin. Siellä Joo. Uusisaaressa. Niin. Mä ihmettelinkin, että voin Tampereella. Siitä oli eilen uutisissakin juttua, että siellä on ihan kävijäennätys, se loppuu nyt viikonloppuna, niin yli 100 000 kävijää. Pertsyykkeli. Monella on niitä museokortteja. Mulla on museokortti. No niin. Mulla on monena vuonna ollut. No niin, no se justiin, kun sitä moni on sanonut, että sitten tulee käytyä paljon enemmän, kun se tulee edullisemmaksi sitten sillä kortilla. Toihan on aika hirvittävän kalliita nuo yksittäiset liput, mutta
voisi ruveta käymään kaikista, ottaisi ihan asiakseen, että Niin, menee Tampereen taidemuseoon ja Vapriikkiin voisi mennä ja Sara Jyldenille ja muuta, että kävis katsomassa kaikki mitä on. Ja onhan sekin, että jos ei vaikka joku niin kiinnostakaan, niin kun me päästään kuitenkin, no niin jos sitten vaikka vartiin, jos onkin semmoinen, niin menisi katsoa vaan ihan kaikki mahdolliset, niin olisi jotain semmoista, mitä voi tehdä. Käänny oikealle suuntaan Pori. Et sitten on se luonto on siinä niin kuin meidän, mutta se keskustaan lähteminen niin on jotenkin semmoinen, että jotain niin kuin, johonkin täytyy aina käyttää rahaa, että sinne voi mennä. Kirjasto, niin no joo, että kirjasto on juurikin, että me pitäisi hakea ne kirjastokortit, että voisi kotkittaa. Pori ja poistu sitten ensimmäisestä liittymästä oikealle tielle Puvilan tie. Et onhan niitä hyviä, niin just, että Suomessa nyt on hyvä kirjastolaitos ainakin toistaiseksi vielä, niin se on tosi on arvokas. Just meilläkin Metso nyt on sillä, että voisi kävellä mennä siihen ja voisi viedä, mutta meillä oli jotain niitä omia, mitkä voisi lahjoittaa sinne. Voisi Käänny kävellä oikealle viemään. tielle Puvilan tie. Sitten se, että meillä on ne kivat niin ulkoilumaastot on siinä, että jos Lyylikin niin semmoisen, mutta jotenkin se keskustaan niin mä jotenkin vähän välttelen sitä, kun mä pelkään, että sitten menee kumminkin, että menee kahville ja maksaa vitosen siinäkin. Jotenkin semmoinen. Matka on kulunut 1 kilometri. Poistu liikenneympyrän toisesta liittymästä. Keskusta on vähän semmoinen kauppala. Käydään itse asiassa kauppala, että siinä mennään ostoksille. Että mitä siellä voi tehdä, että kauppakeskuksiin. Niin kuin esimerkiksi musta on hieno, se Ratinan kauppakeskuskin on mun mielestä ihan hieno. Mutta mikä kauppakeskukseen menee, että mitä sinne menee tekemään. Tavallaan se olisi ajanviettopaikat ohjelmassa, mutta on näyttelyt, nyt olisiko Tampereella on pari museoita. Teatteri olisi kyllä ihana joskus tästä, mutta mä en tiedä, että Sittenhän tulee teatterikesä tässä milloin se nyt suunnilleen on. niin, onko siinä jotain niitä maksuttomia, niitä jotain Laikunlavan tai jotain ollut? Siinäkin, niitäkin on siinä, mutta sitten on niitä ulkomaaltakin tulee sinne esiintyjiä ja muita. Niin. Poistu liikenneympyrän toisesta liittymästä. Noin 1,5 kilometriä. Poistu liikenneympyrän toisesta liittymästä. Siellä mun mielestä Tampereen taidemuseossa tällä hetkellä joku kirjasto. Sielläkin menee eikä kato yhtään sivullekaan. Ja alaikäinen ei saisi, niin ei olisi saanut edes ajaa tuolla vekottimella vielä. Eikä mitenkään niinku pääkään valtatien Poistu ylitse liikenneympyrän toisesta liittymästä. Se mä en ymmärrä, miksi vanhemmat antaa niitten. Onhan se nyt ollut meidänkin ikäluokalla, yksi sun toinen halusi oma hevosen tai jotakin. Se vanhemmat sanoo, että no me ei nyt vaan osteta hevosta. Niitä poikkeusluvalla saatuja ajokortteja on ihan hirvittävät määrät. Niin ja nyt on niitä 17-vuotiaita, niin niitä onnettomuuksia. ajanut polareilla. Niin no, niin no. Ja kuollut. Niin no. Sitten vielä kuolleet muutkin siinä autossa. Eikö se pitäisi olla poikkeuslupa ja 90% hakijoista saa sen? Tietyllä lailla varmaan helppoutta vanhemmille semmoinen, että kun on se lapsi kinuaa, niin on helpompi sanoa, että no joo, ok sitten kun sanoo, että jaksaa perustella, että miksi et nyt vielä saa autoa tai jotain muuta. Porissa on liikenneympyröitä, mutta kun täällä Niin on, joo. Mä en kanssa muistanut yhtään, että nyt kun tulee tähän, niin muistaa, että tämähän oli sää. Poistu liikenneympyrän toisesta liittymästä. Ja tässä on ympyrä. Haluatko pitää tästä Mennään suoraan taas tässä. kopia täältä? No perässä. Itse olekin siinä. Tässä tulee toistua, mitä ne tulee. Voisi yrittää vähän Sitten suoraan tonne. oikeasti puhutaan tästä. Kun matkaa on kulunut 250 metriä, poistu liikenneympyrän ensimmäisestä liittymästä tielle Vähälinnan katu. Se tärisee pahasti. Miten vähän sieltä Tuolta mennään sitten oikealle. Poistu liikenneympyrän ensimmäisestä liittymästä tielle Vähälinnan katu. se käy koko. Tää koko
käynyt varmaan viimeksi Porissa. Onks mä käynyt silloin, kun Anneli Auerin tuomio? Me käytiin yhdessä silloin, kun oli joku version toimintaa. Timo Soinia kuomassa. Seuraavat liikennevalot, niin sitten Mut kumpi oli enemmän? Niin. Isolin aikaa. Niin, että kaikenlaisilla asioilla käynyt Porissa. Kuvaamassa Timo Soinia ja Anneli Auerin murhasyytä. Sellainen oli elämä silloin. Liikennevaloissa käänny vasemmalle tielle Sädeltäjän katu ja määränpää on oikealla. Suodon riittäisi. Aika hullua. Näistä asioista. Joo. Mutta eipä tänä paljon muuta se, mutta nyt kun Maija asuu täällä, niin se ei ole käyty siltikään. Mehän asuu. Määränpää on oikealla. Se Perillä. mennään tänne. Mihinkään me saadaan autoja. Et saa sinne, ei saa kääntyä, se on jälkeen. Se on tossa se rakennus. No niin. Katsotaan. Äijät tästä eteenpäin. Ja tässä on pysähdyskielto. Älä aja kävelytielle. Älä kävelytielle aja. Näin täytyy kääntyä tosta sitten nimiä. Tää oli huono tää karttaopastus. No niin, näköjään. No me päästään vähän tonne vasemmalle, niin tuolla on... Jos siellä on... Ajetaan tohon, johonkin tohon nyt, saadaanko siihen kadun varteen? Siihen saadaan. Kato mitä se sanoo toi kyltti. 8-16 lippuauto. Antais. Ai me ollaan nyt Sielläkin oli Käykö täällä toi sovellus. sovellus? Luulisin, että Poriinkin olisi tullut. nykyaika. Hyvin. Parkman. Sulla on varmaan oikea jalka, kun mulla nousee kantapää ylös oikeasta jalkasta. Niin mullakin. Siis sulla on oikea jalka pienempi kuin vasen. Erilainen pyllistää maailmalla. Joo. Mäpäs kierrän sen kautta. Kaijakooko siellä? Yritti laulaa. Nyt se laulaa, vaikka oli pussilla, tuli Niin. meitä. Se on ehtinyt jo johonkin keikalle. Helsingin Turku. Tästä mennään vielä suoraan. Nyt kerron sulle. Eiköhän sieltä Eiks me samaa mennä, eiks me mennä oikealle, kun toi Ei vielä kakkostiellä? mennä. Suoraan pitäisi mennä vaan. Toi näyttää, että suoraan on parkkihalli ja oikealle on kakkostie. Niin, mutta tuolla vasta sitten myöhemmin käynyt siellä Ai joo. vasemmalla. Niin. Tästä nyt vasemmalla.
sitten katsoa linja-autoasema ja tulli. Joo. Se täytyy olla linja-autoasema tuossa takana, jos siinä on tullipaari, koska ne on ollut aikanaan se. Tuossa näytti siltä. Koska tulli oli aina linja-autoasema tai se yhteydessä. Joo. Ja kaikki siis niinku matkakeskus. Niin. Tähän täällä ne ollaan valotti. Ne on aika ohjattuja ja liiketunnistimia. Sitten oikealla. Helsinki Tampere, Tässä se sä onkin. osaakin sitten. Ja matkahuolto. Se oli. Tullessakin näyttää. Ai jaa. Katsoin tullissakin. Okei, joo. Koukataan Miltä näyttää? liikenneympäristö. Taas. En yhtään muista. Tuolla oliks? En mä muista. Ja kun mä mietin, että mistä kun mä haluan käydä täällä bussilla kyllä. Silloin joskus työ. Siitä Kaarot Joo, ja tosta Kaarot. se jostain lähti. Sinne ei mennä. Ei mennä sinne. Varmaan täytyy nostaa Sinne ne mennä. eteistä, 2 ja 11. Joo. Näin on. Näin. Varmaan kaupungin pihatalo. Mikä? Tuolla näkyy olevan No. mukkotalo. Varmaan joku Liikenneympyrä niin suoraan. katsotaan noin niin avainfirma. Suoraan. Tuleeko taka-auto? Raumaliikko. Ihmeellisiä risteyksiä, kun sitten yhtäkkiä tulee tosiaan jakain. Tai sitten täytyisi vaan katsella eteen. Yksi vaihtoehto. Eikö sovittu, että sä vaan ajat ja katot eteen. Muut katsotaan Niin. muille. Niin, tai Tarmo vaan ajaa ja me muut katsotaan. Voi se digitte sopia, että Me käännetään oikealle täältä tästä. Kyllä, kyllä. Näkyy olevan tuo.
Urpilan kämppään. Nehän muutti siihen sitten silloin kesällä jo heti. Eihän ne ollut kuin muutaman kuukauden siinä. Niin. Eikä
pahvilaatikot, jos tarvii itse lähettää jotain. Että pitäisikö säästää kellariin, koska sitten taas jos tarvii, niin sitten järjetöntä, miksi ostaa uusi pahvilaatikko, jos tarvii. Että onhan se semmoinen niin kuin, tavallaan, että ennen on oltu sillä tavalla niin kuin järkeviä materiaalin käytön suhteen kuitenkin, että niin kuin että on ostettu vähän, mutta se, että sitten kaikki niin kuin, tavallaan ne resurssit mitä on, niin ne hyödynnetään. Tai nykyään on se tapa, että heitetään pois ja sitten ostetaan uutta. Se on se ongelma, että käytetään tavallaan luonnonvaroja järjettömästi sillä tavalla, kun on aina niin kuin, no niin kuin mä tänään sulle puhuin siitä, kun mä näin sen videon, se oli aivan järjetön juttu, kun joku oli tehnyt sen vinkin, että miten saa niin suihkupää puhdistettua. Että miten se, että kun siihen tulee semmoista kaukkeumaa. Niin oli sitten tämmönen vinkki sitten, niin siihen oli ihan tosissaan kommentoida siihen, että miksi näkee tommosen vaivan, että heittää vaan pois ja ostaa uuden. Mä ajattelin, että niin aivan joo, että kun tavara likaantuu, niin heitetään pois, kun kaupasta voi ostaa uuden. Että luulisin, että ei niin nykypäivänä olisi varaa ajatella semmoista, että miten käytetään luonnonvaroja. Että vaikka se kuinka missä vastatuuksina tehtaassa tehdäänkin, niin siellä on kuitenkin käytetty raaka-aineet, joku sen on tehnyt muotilla sen suihkupään ja toinen on sen asentanut kokoon ja kolmas on kuljettanut ja niin edespäin, että jotenkin semmonen niin kuin järjetön niin tuhlaaminen kaikessa, että sinänsä niin kuin tommonen ja kaikki sekin, että jos osaa käsin korjata asioita, niin on kaiken näköistä, että tavallaan niin sekin, että kaiken maailman niin kuin naulat ja mutterit ja muut niin kuin sitten se, että sä et tarvii sillä hetkellä, mutta jos yhtään mitään rakentelee, niin taatusti jotain tietyn kokoista mutteria tarvii, joskus se sitten tarvii just kokoisen, niin ettei ole semmonen, että heitetään vaan kosketseen ja ostetaan näin sitten. Mutta sekin on, silläkin on arvo. Mutta se on sitten eri asia, kuinka paljon pitää haalia jotain tavaraa vasten. Ja ostaa uutta vaikka ei tarvitsekaan. jotain tekee, että se yrittää soittaa hätänumeroa. Ei. Mulle tulee aina semmonen SOS-puhelu tohon ja sit mulla aina paniikissa kiissin, ettei se rupea oikeesti soittaa. No joo, no sit se olisikin ihan Tavallaan niinku IC-numero, niin se selittäis sen. No joo, täytyisikin katsoa. Joo, kun mä oon aina sieltä apua, että mä soitan koulua ajatella. Mitä nytkin mun on tässä tällainen kännykkä, jolla mä otan jotain videoa. Silloin ei ollut edes lämpöä. Nyt tällä. On sekin hyvä. Että aika nopeesti on kaikki muuttunut maailmassa. Jos videoa halusi, niin pitää olla kaitavilpikamera sitten. Niin. 8 milliselle nauhalle. Niinpä.
jokin vähän eri asia. Mutta se oli tarkkaa harkitumpaa kaikkea. Silloin ei ollut varaa ottaa huonoja kuvia. Kaikki lehtikuvaajia töissä lehdissä. Jotka oli urheilukuvaajiakin, niin jäähallissakin ne oli siinä kun tavallaan niin kun hyökkäys lähti toisesta päästä, niin ne koko ajan moottoriperällä surras siinä ja sitten ei ole tapahtunut mitään, ne heitti rullan menee ja uusi tilalle ja taas sama. Niin on. Joo, se oli varmaan se ainoa toimitus, jossa oli rahaa. Ei. Muualla ei ole. Tietysti se varmaan se pelkkä vilmi tommoselle lehtitalolle paljon maksanut, niin oli sitä tarvinnut kehittää. Niin. Sitten ne rullat vaan säilytettiin, jos oli jotakin uutisarvosta. Ja sitten se, että oli omat pimiöt kuitenkin. Niin. Niitä pystyi tekemään, niin se ei ole silloin niin kallista hommaa kuitenkaan, kun niitä ei tarvitse teettää ulkopuolisella, että ne pystyttiin itse kehittämään, niin ei se tehty, kun sitten taas tehtiin vaan pinnakkaisarkit kuitenkin vaan filmeistä ja sen jälkeen valittiin mitä niinku tarvinnut myös käyttää. Et ei se sinänsä, että toisaalta niinku vasta sitten se kallein osa on loppujen lopuksi se vedostaminen ja sitten jos joutuu tekemään ulkopuolisella, niin se paperi oli kallista. Ja oli se filmi niin jos muualta osti, mutta sitten just tommoset, että eihän noin tilaa suoraan maahantuojalta vaikka nyt joku aamulehti, niin eihän se siellä sitten. Ja sitten ne on ostanut aika paljon metritavarana, ettei ostettukaan niinku valmista tommoista kinarirullaa. Mäkin oon purkittanut niitä aikanaan töissä silloin vielä 90-luvulla. Niin että oli itse tavallaan, että niitä ostettiin jättimäisissä keloissa, josta ne purkitettiin sitten niihin niinku kinarirulliin. Niin sillä metritavarana se ei paljon maksa, mutta sitten taas niinku normaali. Niin se olisi joko silloin 8. tai 9. päivä me lähdettäisiin ja täytyy katsoa kyllä periaatteessa varmaan se just tilaa, että meidän pitää just tilaa, että jompikumpi kun Nero taas vastaavasti tilaa, kun ne ei tule toimeen keskenään, että ei voi, muutenhan se olisi helppoa kun ottaisi Neron mukaan Kämmenniemeen, niin voisi olla, mutta se voi olla, että ne ihan ensisilmeyksellä rakastaa toisiaan. Se kauhistuu, kuulee se pinkasee pakoon. Heidän koiria, kun ne rupeaa Mä en ole ihan varma kumminpäin siinä käy. Että on kyllä vähän sellainen. Sitten jos se pelästyy, niin se johonkin ulos pakoon. Niin. Jommat kummat pelästyy. Että siinä toinen vaihtoehto jotakin koiralta lähtee silmät. Että se ei välttämättä. Ei kyllähän Nero, sehän on, sen huomaa nytkin kun se kattelee ikkunasta, niin se tuntee, että naapurien koirat on jo sillä että kivat on jo kaveri. Se ei ole millänsäkään. Mut sit sitä meni esimerkiksi joku vieraskoira, niin se oli heti selkäkaarella, että mä tapaan just tuu tänne lähemmäksi. Totuitte syksyllä, kun oli reissu ilman koiria, että oli helpottavaa. Niin. Aivan, niin pääsen tottuu siihen, että tällaistakin voisi olla. Kyllä mä luulen, että ei siinä eikä se sinänsä meillä voi kumminkin päinkin, koska vuorotellakin periaatteessa, koska sulla on työt siinä, mutta sitten taas vastaavasti siellä on netti kuitenkin siellä. Niin siellä pystyy kuitenkin tekemään töitäkin. Muuten, että ihan siinä on vaikka tehtäisiin jotenkin kumpikin vuorotellen tai jotain, jotenkin, että
saisitte, tai pääsitte vaikka jollakin 3 bussilla sitten tulemaan. Niin, että siellä jonkin aikaa käydä. Katsotaan nyt, kun mä pääsen kotiin, kun mä muistan, että nyt on niin paljon kaiken Mä näköistä. laitan sen jo alustavasti tänne kuitenkin. Joo. Vois niin, minkälaista keliä muuten on luvattu? Olisi kiva, kun olisi sellainen pihalla, ettei sataisi. Keskiviikko itse asiassa on tullut lämmintä 2 kilometriä. Joo, se on Ai, sais kiva. viikolla vielä muutama lämmin päivä, niin kuin taas sateita näköjään. Aha. Joo, se olisi ihan kiva, jos voisi olla vähän siinä ja ulkonakin, niin terassilla ja jotain. Niin Ja olisi jos mukava. pystyis vaikka grillaamaan siinä, niin Niin. Se olisi kyllä kiva, jos
Niitä on paljon. Niin on. Tullessa mä en niin mä unohdin tän sit taas. Tuollahan voisi mennä käymään, vaan onkohan toi semmonen, missä saa käppäillä avoimesti vai onko se semmonen yksityisalue? Kyllä No kai. niissä ne käytävät, jotka on ihan yleistä. Joo. Jossain on ollut semmosia, ainakin tuolla Niihamassa oli silloin joskus, siellä oli joku kieltokyltin, että sinne ei saa mennä, jos ei ole asukas. Mä sanoin, että joo. Kyllä niin nättejä. Mäkin käynyt siellä silloin, kun niillä Lindgrenillä Niin, oli siellä mökki. Niin oli, mutta me oltiinkin niillä vieraana. Niin. Silloin sai mennä, mutta mä muistan, että se on ton vieraana, kun menee tonne. Mä etin täällä Mä oon täysin vieressä. Niin, mä etin semmoisen Suomesta täällä. Niin, missä? Aamuselle mökkiä täällä. Niin. Näinpä. Joo, en mä tiedä. Mutta se on vähän sama kuin tuossa puhuttiin Kersin kanssa niin sanonut sitä, että jos ruvetaan tekemään kanssa semmosia Tampere-ekskursioita, ottaisi aina ratikan tai bussin jonnekin kaupungin osaan ja sitten kävelisi siellä vaan ympyrää ja kuvaisi, niin dokumentoisi kaikkia eri kaupungin asioita, miltä näyttää. Silloin meidän on Tarmon kanssa pitänyt tehdä jo monta vuotta, että otetaan polkupyörät kyytiin ja Joo. sitten ajetaan johonkin Niin. vieraaseen kaupungin osaan ja pyöräillään siellä. Silloin kun me asuttiin Härmälän rannassa se vähän aika, niin silloinhan me ajettiin pyörillä tonne pitkin Vuorekseen ja Hervantaan ja Lahdesjärvelle ja sinne Virkkalaan sinne pitkälle. Ja Niin. Pyörällä pääsee niin hyvin, kun se pääsee vielä kauemmaksi. Niin meillä on, täytyisi niin kyllä tehdä nyt niitä. Ja tietenkin pitäisi käydä kaikki Hervannat ja päästä tuosta ratikalla sinne niin, sepä. Ja siellä sitten kulkee. Niin sepä se, kun voi tosta vaan vaihtaa vaan 3 ratikkaa matkalta. Niin. Ja tonne vois mennä Lialahteen päätepysäkille ja käydä siellä. Et onhan tässä niinku paljon, mutta me tehtiin silloin Helsingissä, mutta se toimii vaan sitten niinku keskustassa kävely, niin me tehtiin kolikkokävely. Mä keksin sellaisen, että me heitettiin, meillä oli mukana kolikko, aina piti kuljettaa kourassa kolikkoa. Sitten me käveltiin. Onko tässä se? Ei vielä tässä. Oho, on. Ei kun se olisi ollut just tuo. Voi ei, joo niin Ei on. se nyt mitään. No. No joo, mentiin vielä joo. Me voidaan kääntyä vaikka siinä ennen kuin teidän pihaan mennään. Niin johonkin, missä nyt vaan sitten, mutta joo, ne voi harvemmin olla välistä. Tää on niin hankala nää. Niin sit semmonen, että heitetään, että kolikko on kourassa ja heitetään kruunaa tai klaavaa ja sitten toinen on, niin, että toinen on vasemmalla ja toinen on oikealla. Sitten aina kun tulee kadunkulmaan tai risteykseen, niin piti heittää, että kumpi suunta oikein vai vasen. Se oli hauska. Sitten mentiin sinne ja käveltiin aina vaan mihin sattuu niin kauan kuin jaksoi ja sitten me käveltiin kotiin, kun ei enää huvittanut. Ja sitten me tehtiin niin, että me ei tulla mentiin. kyllä ollenkaan sinne, mikä meidän pitäisi. No ei. Ei niin kato, kun se oli just toi risteyksen, mutta kun ei huomannut, kun tää on joudutaan ihan nyt aivan, me ei päästä edes tonne. Ei, näköjään. Se menee täältä alta nyt. Me mennään sitten tohon Namurin risteykseen. Joo, ei tässä oikein. Täytyy vaan mennä siihen. No jos te tipoutatte meidät Sepänkadun risteykseen, niin me päästään sieltä tonne kävelytielle. Me varmaan mennään tonne tunneliin kuitenkin, että me tullaan tästä takaisinpäin. Käännytään tuolla jossakin takaisin. Niin, että te menette joka tapauksessa tunneliin vai? Todennäköisesti. Ettekö te pääse tästä jatkaa ei, niinku? Ahaa. Ei kannata ehkä tunneliin mennä näitä. Niin. Niin. Mutta sitten jos te jätätte meidät Sepänkadun kulmaan nyt tähän, niin sitten me kävellään tuolta. Täytyy jo bussipysäkin katsoa, kun tässä ei ole oikein. Niin, no johonkin mihin pystyy pysähtyä, niin niin. Otaks sä tuon mun laukun, että mun pitää hakea mun takki tosta äkkiä, niin pitää. Tässä olisi mut ollut itse asiassa nyt liikennevaloja. Pidätkö tosta? Ei sillä lailla kiirettä, kyllä ne tuolla päästään pitää. Joo, Se on vielä se asematunnelikin on vielä. Aika hitaasti se menee.
nostaa jalan jarruuta, niin missattiin sitten sopivasti risteys. Tuli hyvin. Käytiin tuolla Porissa. Mutta tähän mun pitäisi oikeastaan puhua, koska mä en oo puhunut englantia ollenkaan tänään. Niin ehkä tosi jos mä otan ne äänet pois noista matkan puheista, niin sitten mun pitäisi ehkä puhua englantia. Ajataankin molemmat. Oho. Tuolla risteyksessä oli, että jalankulkijat tuolla puolella. Ollaan tosiaan väärällä puolella. Sekin vielä. Joo, siis oltiin menossa tosta. Tulis nyt juna, kun kerrankin kävelään täällä, niin tossa olisi toi rata. Voisi tulla ratikka ja juna yhtään. Hyvin tosta niin kun Porissa ja kaikki meni hyvin. Ja sielläkin löydettiin perillä niin suoraan, mutta sitten takas tullessa missataan meidän kotiristeys. Ja siinä tietenkin onkin sopivasti niin, että sieltä ei sitten pääse muualta kulkemaan. Jolloinka taas pitää vaihtaa kuvalta. Onpas vähän hassusti nää reipit. Niin sitten tuolta kun tullaan, niin ei pääsekään ohittamaan. Ja koti on tuolla kaukana. Tuntuu autolla paljon lyhyemmältä matkalta just kumman syystä. Joten sitten nyt me kävellään sitten takaisin. Oltaishan me voitu ratikallakin mennä, mutta ehkä nyt ei viitti tästä matkasta maksaa kuitenkaan. Eikö sulla edes luottokorttia tai mitä? Joo. Ei sitten vasta 80 maksaa yhdessä. No ei. Niin on. No, mutta ei onneksi saada mitään. Käytiin tosiaan tuolla Serkun nuorimmaisen lapsen ylioppilasjuhlissa. Tuosta kuvasin kyllä kanssa pätkän, mutta en ehkä itse sitä julkiseksi laittaa. Mä en ole huomannut, että tuolla erottuu vielä toi Haarlan teksti. Niin. Vähän on Haarlan kattunut. Niin on. Niin on. Ja onkin, ja me on sitten tuolla noin. Tässä. Synkän näköisiä noi pilvet taas. Aina kävellään, mutta me on nyt sitten. Nämä mun kengät ei ole mikään ihan maailman parhaimmat. Okay, so we came from Pori. This one city about 100 kilometers apart from Tampere, and my cousin's son had graduation today, so we went to his graduation party, and my mom and stepdad again took us there, so we traveled with them, and we just came back, and it's now like 7:30 p.m. It's cloudy day, so but it's like you see, it's still light until almost midnight at this time of the year. It's the last day of May, and my parents were taking us directly to our home, but when we come from the opposite direction than we normally do, there is only one entrance to the road, and if you miss that, like we obviously did, then you just have to keep on driving this road that you see there behind the tracks where all those cars are going.
and it's not possible to stop by that road, so we needed to continue near the city center and stop at the first place they could do, and then they also of course then missed the tunnel that they had continued to Kämmeniemi back to their home. If you've seen my previous video or videos when we were driving there, and so they dropped us off there, and now we walk the rest of the journey back home. But I think maybe it's a good idea because we've been eating eating coffee and cake and lunch and everything. So I've been sitting in the car a few hours, and like 1.5 hours there and the same back, so 3 hours in a car. So it's a good idea to walk a little bit, even if it happens accidentally. We are almost home. So tomorrow it will be June. Finland is turning greener, but not much here. At home with too much city here. But I will show you again one video. I didn't film the entire 3 hours of the journey, but some parts of it maybe not so interesting. But if you watched until here, thanks for watching and good luck. I hope you aren't falling asleep. It's not. I will show the rest of the journey back home. Elvis was there, and he's and I'm very happy. But with women, okay, I didn't expect to walk with these shoes, not a problem otherwise. I'm happy that it's not raining because this autumn material doesn't really like any mud. Well, I don't either. Okay, I'll show you. You see the yellow building up there? It's like behind them. There was the first place to stop. Clouds are pretty nice there. The clouds. Yo. It's quite dramatic. What do you think? That's nice. That's nice. Okay. And then I'm so sleepy. I had 2 glasses of wine with the food in the afternoon, and now I feel like going directly to the bed. But we had fun. We kept meeting like my cousins and family after a long time. Some of my cousins I haven't seen for years when we stayed up road, so I haven't seen them, some of them like for a decade or so, because we were 8 years abroad. So it was nice chatting with them. Oh, there came our neighbor. I didn't film her, but we cuddled her dog. The dog remembered us, so we needed to stop. But I'm not sure if she wanted to be on the film, so I didn't. Sorry for sneezing. I would need a paper. It's still a little bit cold. Okay, this one you've seen before. Sometimes when we hit up a car. And now again. Okay, see you in the next vid. Bye.